No niin, homma jatkuu viimein. Nyt otetaan noin, niin kuin näette, otetaan noin laatikot, ämpärit veke. Sitten täytetään ne uudestaan ja taas pari päivää kuivuu. Sitten meillä on vihdoinkin painot käytössä. Vitsi, mahtava juttu. Mä en siis yhtään tiedä. Tuleeko toi ehjänä ulos? Nyt ei lyödä piti vaihtaa hakkajaa. Tää lyödä vähän kovempaa. Mä en usko, että tää ämpäri tulee ehjänä ulos. Pitää ostaa uusi ämpäri. Sitten taas hidastuu homma. On muuten jäykkä. Hemmetin jäykkä. Ei nothing. Thanks. Joku voisi jo tässä vaiheessa kysyä, että eikö se olisi vaan helpompaa ottaa uusi ämpäri ja jättää noin niinku painon kuoreksi. Ja se on just siitä, mitä mun mielestä käy tällä hetkellä. Se on vaan paha, tuo on aika paha. I understand. But we need another bucket. Is this bucket gonna break? Täällä on niinku kaksi muut meni irti. Kattokaa kuin hienon näköiset nämä painot toi. Siis tää on niinku... Tää on siis jotain niin old... Siis en tiedä onko tää old schoolia tai jotain, mutta tää on siis... Tää on jumakauta, tää on upea. Kato tätä hitto, missä sä tämmösiä näet? Se oli kyllä niin jäykkä ja niin jämäkän tuntunut, että musta tuntuu, että tossa menee vaan joku rikki. Siinä menee ainakin... Mä koko ajan kutsun tuota laatikoksi, mutta se on ämpäri. Siinä menee toi ämpäri menee paskaksi. Ehkä se on jo tässä vaiheessa tarkoitus mennä. Joo, niin. Onkohan noin muut ämpärit ehjiä? Tää on ihan ehjä. Toi iso ämpäri on vaan... Se on vaan vähän hankalempi tapaus. Katon nyt tätä pienempääkin. Sitä on kaunista. Nyt se näyttää tossa. Näyttää hyvältä. Kattokaa mitä käsityötä. Ihan itse tehnyt. Wow. Se tuli ulos. Toi pitää uusia toi ämpäri. Tästä tulee mielenkiintoista. Eka täytetään noi ämpärit. Tai hommataan uusi ämpäri, täytetään ne. Ja sit pitäisi kääntää tää ylöspäin. Toi paino joku... Mitähän se paino? 45 kiloa tai jotain. Nyt ehkä vähän vähemmän, kun se vesi on haittanut sieltä pois. Mut siis paino ihan hemmetikseen. Kattokaa tätä. So, we need to... Bucket. Huh? Bucket? Yeah. To pata bucket. What? Oh, I see you. Shop. Shop? Yeah. They sell only buckets. How much is it? Shingapi? 4,000. Something I know. Let me go get some money. Nini? Najua naelewa kidogo. Taratibu na kuja. $5. Jos mä jotain tiedän, kannattaa aina ottaa vähän ekstra fyrkkaa, koska kurssit vaihtuu joka päivä täällä. Joten 4 tonnin sijaan 5 tonnia. Let's go. Koirat lähti seuraan. There's no buckets. Ei oo täällä ämpäreitä. Mä en tiedä mitä, siis mä en oo ikinä ottanut näitä koiria messiin. Nyt ne on vaan mukana tullut. Tulkoot sit messiin. Okei. Sharon käy kysyä, jos tosta hedelmäkaupasta sais. Tän näköistä täällä. Ei kuulemma oo. No. There's no here, but someone there. Somewhere. Lodiondo. Lodiondo there. Hei, mun pitää saada nää koirat nyt himaan, kun nää on ihan turisteja täällä. She's driving. Täällä ollaan ihmeissä, kun nainen ajaa moottoripyörää. Huh? She did a good job. Yeah, I don't know. Is she driving good? Okay, good. Just as I thought.
Tää on kunnon taistelija tää. Tää käy vaan pihalla taistele. Kattokaa sen naarmoja. Tää on ihan kun se olisi taistellut Akakaputoa vastaan tossa viime yö. Tää pitää huolta sen reviiristä selkeästi. Tässä on Bobby. Bobby on tosi rauhallinen. Tosi rauhallinen, mukava äijä. Rauhallinen, mukava heppu. Bobby! Sharon, bye! Sharon menee hakemaan ämpäriä. Se menee hakemaan ämpäriä ja me jatketaan hommia tähän. Tässä oli joku suhde, mutta se meni multa nyt totaalisesti ohi. Me laitetaan puoli säkkiä sementtiä. Näitä 3 ämpäriä varten. Vettä tarvii taas. Se oli lähellä. Tuliks ämpäri? Tuli sieltä. Ei. Oras jää. Nyt on vielä. Okei, saa. Siis hyvä, että saadaan noi painot oikeesti aikaiseksi, koska mä just tänään kävin vaalla. Mä painan joku lähemmäs 72 kiloa. Eli tää on laihtunut. Kato, mä en pysty syömään, jos mä treenaan. Mun kroppa ei pyydä energiaa niin paljon. Niin kyllä mä haluan vielä, tiiätsä, wow. Sama prosessi. Näitte ekas videossa, miten tää homma meni. Nyt uudestaan vaan. Se on siinä. Sitten alkaa taas sekoitus. Et jos ikinä joudutte sellaiseen tilanteeseen, mistä olette ihan jossain peräkylillä, ei ole kuntosali lähettyvillä, vaikea treenata, ei jaksa punnerruksia tehdä joka päivä, silmät tarkkana. Joutuu hommi. Vuota. Maji. Tsekka. 72 kiloa. Suonet pinnalla. Okei, meillä oli se pienin paino. Se paino joku 9,5. Tsekataan mitä se on nyt. Eli tässä on nyt sellainen ongelma, että toi on 9. Changanya maybe sand kidogo. Changanya and we have to put sand in this so it comes heavy a little bit. Half. Kilo nussu. Joo, me tehdään nyt siitä vähän painavempaa, että me sekoitetaan vähän hiekkaa siihen ja katsotaan, että saadaanko me se paino nousee. Tää on niin jännä keissi. Yes. Yeah, good. Goody. Yes. 945 ja 955 ei ole niin iso ero, mutta se puolen kilo ero olisi ollut paha. Sitten säädetään se naru kiinni. Nyt se on hyvin. Se on hyvin asetettu tuohon. Suht keskellä. Niin kuin näet. Sitten tohon kiinni. Seuraava ämpäri täytetään ja mikähän tässä oli kilo? Olisiko ollut 24? 20 vajaa 25. Eli vähän päälle 24. Koitetaan saada siihen tuo paino. Sitten vaan päälle. Mä veikkaan, että tää on vähän painavempi. 25. 25.5. It's okay. It's okay. Maybe we take a little bit off. Minä tässä. Sitten taas pystyy ja kuivuu. No niin, se asetellaan siihen. Ja sit se viimeinen vielä. Se isoin. Joo, siis aikaisempi paino oli 40. Se oli ihan vähän vajaa 47. Niin otetaan tää nyt siihen samoille luvuille. Niin saadaan suhteellisen tasaiset painot. Safi, kuna kazi nafanya na kurudia. Nzuri sana. Iso paino saatiin kohille ja nyt laitetaan se istuu tukevasti. Kuna matatizo tunatoa. Matatizo. Njoo kusaidia.
Up we go. Shit. Sitten me asetellaan, laitetaan sinne tukipilareit, tai mitä ikinä, miksikä ikinä kutsu. Ettei me ihan täysin vino, niin katsotaan tälleen suurin piirtein. Tää on hyvä tapa silleen suurin piirtein saada se kohilleen. No niin, nyt on viimeistely vaille. Eli laitetaan tää viimeinen lauta tohon ja päästään lepäämään perkele.